Ja tänään pelaan James Bondia, Hitmania. Tulee ja toinen päivä vastaavasti pelaamme James Bondia. Tänään pelataan mä teen sen neljä tahtoa. Tapaan 4 tyyppiä. Vois olla kuolet. Otetaan katsomaan. Haulikko. Haulikolla. Pelasta haulikko. Pelasta. Haulikko. Haulikko toimii. Good. Please. Please. Ei vittu mua hinää. No, mitä minä spammitaan uudestaan. Älä kyykää. Kukaan ei parasta. Vaihdamme. Sniipuu rakas sniipuu. Sniipuu on niin kaunis. Mitäs mun kontrolli? Mikä mun vitun kontrollit on? Mitä? Mä oon aina Hui! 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 Älä! Hui! Yes. Nää kontrollit ei oo kyllä yhtään mulle tehty. Ja vielä kuitenkin loppu.